Huomenta, Petteri. Huomenta. Tarkoitus olisi taas käydä vähän läpi, että mitä viime ja tämän vuoden aikana Flow Plusalla tapahtuu. Niin kertoisitko alkuun vähän siitä, että mitä Flow Plusalla nyt viime vuonna on tapahtunut? Joo. Eli viime vuonnahan me päivitettiin meidän strategiaa ja valittiin kuvassa näkyvät neljä tuommoista niin kuin avainaluetta, mihin keskitytään. Ja ensimmäisenä siellä tulee sitten meidän niin kuin ihmiset ja turvallisuus. Ja viime vuonna tietysti edelleen lähdettiin meidän turvallisuustekemistä kehittämään ja viemään eteenpäin. Ja lukujen valossa voisi sanoa, että viime vuosi ei ollut niin hyvä, mitä olisi haluttu, vaan tietyissä meidän tapaturmissa ja muualla niin tapahtui lukujen kannalta kehitystä väärään suuntaan. Siitä huolimatta ollaan tehty erittäin paljon meidän turvallisuuden eteen ja meidän turvallisuuskulttuuria ja tekemistä kehitetty. Ja uskon, että ne sieltä sitten myös luvut kehittyvät oikeaan suuntaan, kun me jatketaan tätä meidän valittua tietä ja edelleen mietitään meidän turvallisuusasioita päivittäin ja otetaan se osaksi meidän niin päivittäistä normaalia tekemistä. Sitten viime keväänä päivitettiin meidän organisaatiota ja meille tuli yritykseen kaksi liiketoiminta-aluetta, eli meillä on nyt sitten teollisuuden palvelut, vesihuollon palvelut ja niille saatiin sitten meille uudet vetäjät ja haluttiin se niin tehdä, että asiakkaat näkee meidät selkeästi kahdessa eri palveluissa, eli se teollisuus ja vesihuolto on jonkun verran erityyppiset liiketoiminnat ja asiakaskunta on erilainen, niin sen takia haluttiin varmistaa se, että asiakkaat näkee meidät sitten oikein tyyppisenä palveluyrityksenä sekä teollisuudessa että siellä vesihuollossa. Sitten me ollaan nostettu yhä tärkeämmin ja isommalle roolille meidän kannattavuuden kehittämistä. Me ollaan kuitenkin viime vuosina kasvettu, kehitytty vahvasti ja se tietysti aina sitoo sitten sekä resursseja että pääomaa se kasvu ja kehittyminen, mutta sitten siitä huolimatta meidän pitää varmistaa, että meidän liiketoiminta on riittävän kannattavaa, jotta pystytään jatkossakin sitten pistämään paukkuja meidän yrityksen kasvulle ja kehitykselle. Eli se kannattavuus on nostettu selkeästi sinne yhdeksi pääteemaksi. Sitten me ollaan lähdetty yhä enemmän miettimään sitä myös, että mihin meidän kannattaa meidän palveluita tarjota, missä on se asiakaskunta, joka tarvitsee meidän palveluiden tyyppisiä ratkaisuja ja lähdetty meidän asiakkuuden kehittämistä tekemään sitten ja miettimään niin, että varmistetaan, että ne meidän asiakkaat saa meiltä sitten oikein tyyppiset palvelut sinne missä me palveluita tarjotaan. Ja ainakin viime vuoden osalta niin huomataan, että ollaan kohtuu hyvin onnistuttu siinä, että viime vuonna päästiin liikevaihdon tasolla tuonne reilun 26 miljoonaan euroon ja siinä kasvua tuommoinen vajaat 3 miljoonaa euroa, eli aika vahva orgaaninen kasvu tehtiin viime vuodellekin. Että siinä mielessä ollaan ainakin onnistuttu meidän palveluita viemään yhä paremmin tuonne asiakaskuntaan. Joo. No vuosi 2024 on nyt lähtenyt käyntiin, niin mitäs tälle vuodelle on tiedossa? No tällä vuodella on nyt sit ehkä poikkeuksellisesti mietitty sitä, että me emme hae kovin vahvaa kasvua meidän toimintaan. Et niin kuin sanottu, niin ollaan aika isoja paukkuja pistetty sekä kasvuun että kehitykseen viime vuosina ja nyt on ehkä enemmän keskiössä se, että me pystytään meidän palvelut skaalaamaan ja tavallaan niin kuin meidän toimintamallit yhä paremmin muodostamaan niin kuin yhtenäisiksi. Me puhutaan semmoisesta kuin meidän tapa toimia toimintamallista, jossa kaikki lähtee siitä ensimmäisestä kontaktista siihen asiakkaaseen siihen hetkeen, kunnes se työ on laskutettu. Ja yksi meidän tämän vuoden niin pääteemoista on tämä meidän prosessi varmistaa ja viedä sitten niin kuin loppuun asti siinä, että meidän yksiköt toimii sen prosessin mukaisesti, se työnkulku toimii miten kuuluu ja me halutaan varmistaa sillä, että meidän asiakkaat saa meiltä tasalaatuiset, kustannustehokkaat, oikea-aikaiset palvelut ja me tehdään myös se meidän työ turvallisesti. Eli semmoista niin kuin suunnitelmallisuutta työn aloittamisesta työn lopettamiseen saakka ja varmistetaan se, että se laatu on yhä parempaa ja asiakas saa meiltä just sen palvelun, mitä se on meiltä tilannut. Se on oikeastaan tämän vuoden yksi semmoinen niin kuin pääteema.
No, onko tiedossa jotakin uutta liiketoiminnan kehityksessä? No me viedään nyt tuommoista meidän omaa digitaalista projektia koko ajan eteenpäin. Eli viime vuonna aloitettiin tuommoisen digitaalisen alustan rakentaminen. Se on meillä tuommoisella nimellä kuin Flowbase, ja sen tarkoituksena on nyt tässä ensivaiheessa pystyä yhdistämään sekä meidän omia varastoja, meidän toimittajien ja asiakkaiden varastoja, ja mahdollistaa sen, että ne kaikki olemassa olevat laitteet ja varastot olisi kaikkien meidän asiakkaiden hyödynnettävissä. Eli tietyn tyyppinen tämmöinen laitehallinnan hakukone on työn alla, ja sitä tosiaan alettiin viime vuonna rakentamaan, ja nyt meidän pitäisi saada julkistukseen ensimmäinen niin julkinen versio tästä ihan lähiviikkoina, varmaan maaliskuun aikana on tarkoitus saada se sitten niin julkistettua. Ja se on startti tälle meidän projektille, ja sitten sitä on tarkoitus jatkaa niin, että tulevaisuudessa sen alustan kautta pystytään sitten erinäköistä tietoa yhdistelemään, eli erinäköistä online-mittausdataa, historian dataa, mahdollisesti asiakkaiden automaatiojärjestelmiä ja muuta, että saataisiin sen yhteen paikkaan koottua mahdollisimman paljon tietoa. Ja sitten se iso tavoite on siellä se, että tulevaisuudessa me pystyttäisiin tekoälyn kautta erilaisia ennustemalleja luomaan niille laitteille ja niiden laitteiden elinkaaren hallintaa sitten mahdollisimman tarkasti ennustamaan ja myös rakentamaan sitä huoltoa sitten sinne elinkaaren rinnalle, että mitä ja missä pitää milloinkin tehdä, jotta se laite pystytään sitten niin sanotusti saattamaan loppuun asti. Et se on oikeastaan yksi meidän tämmöinen kehitysprojekti, iso kehitysprojekti meille, ja sitä viedään nyt sitten eteenpäin tässä tänä vuonna ja tulevina vuosina. Sitten oikeastaan muuten vielä tästä vuodesta niin ei ole hirveästi poikkeuksia siihen, mitä viime vuonna tehty, eli tästä pikkuhiljaa sitten huhtikuussa lähdetään ensimmäisiin vuosivuotoihin, ja tietysti ne on sitten isoja meillä tuonne lokakuun loppuun marraskuulle saakka. Sitten iso osa meidän henkilöstöstä sitten on näissä seisokeissa mukana, ja toki sitten muuta liiketoimintaa tehdään totutusti ja normaalisti, ja että siitä se vuosi sitten kuluu, ja tosiaan toivotaan, että tälle vuodelle saadaan myös turvallisuuden osalta sitten suotuisa kehitys meidän tapaturmatilastoissa. Niin semmoista lähdetään viemään taas tätä vuotta eteenpäin. Kuulostaa hyvältä. Kiitos Petteri ja turvallista työpäivän jatkoa. Kiitoksia.